Hyvää päivää. Olen Autotalo Lohja Oy:n toimitusjohtaja Jorma Mattinen. Edustamme läntisellä Uudellamaalla Volkswagen ja Seat automerkkejä. Meillä oli tarve rakentaa kokonaan uudet toimitilat tänne Lohjalle ja päädyimme siihen ratkaisuun, että ne toteuttaa rakennusliike Koivukoski Oy. Erityisen tärkeätä oli projektin onnistumisen kannalta, että rakennusliike Koivukoski Oy:n edustajat olivat mukana jo projektin suunnitteluvaiheessa, niin he tiesivät, miten toteuttaa tämän projektin kokonais-KVR-urakkana. Kiitän rakennusliike Koivukoskea erittäin onnistuneesta projektista. Meillä on nyt hienot tilat käytössämme. Kiitos.